Eikö olekin hienoa? Jo vuosia Promethean on ollut yksi interaktiivisen liitutauluteknologian edelläkävijöistä koko maailmassa. Active Classroom-ratkaisu on kehitetty palvelemaan opettajia kaikkialla maailmassa, jotta he voisivat hyödyntää teknologiaa omassa opetuksessaan. Active Classroom-ratkaisuun kuuluu useita osa-alueita. Haluamme ihmisten ymmärtävän, että interaktiivinen liitutaulu on paljon muutakin kuin PowerPointia esityksiä. Se tarjoaa opettajille mahdollisuuden käyttää multimediaa tehokkaasti, käyttää ohjelmistoja ja laitteistoja. Niiden avulla voidaan rakentaa Active Classroom-ratkaisuja, jotka tarjoavat opettajille pääsyn teknologian maailmaan. Uskomme, että Active Classroom sisältää kaikki siihen tarvittavat komponentit. Active Slate-alustan avulla kuka tahansa pystyy olemaan interaktiivisessa yhteydessä tauluun mistä tahansa luokkahuoneen osasta, sillä se toimii langattomasti. Lapset pääsevät kosketuksiin interaktiivisen taulun kanssa käyttämällä talustaa vuorotellen. Active Vote-vastaajan avulla oppilaat pääsevät kosketuksiin taulun kanssa. Opettaja käyttää ohjelmistoa, kysyy kysymyksiä, kerää mielipiteitä, selvittää miten oppilaat ajattelevat asioista. Erittäin tehokas työväline, mutta todella helppo käyttää. Active Expression-kirjoitustyökalun avulla voidaan kirjoittaa enintään 120 merkin mittaisia vastauksia kullakin henkilökohtaisella laitteella. Näillä laitteilla päästään erittäin vaikuttavaan yhteistyöhön. Oppilaat näkevät lähetetyt vastaukset. He voivat sitten muokata vastauksiaan, perustella niitä, mistä saadaan tietenkin jälleen uusi keskustelun avaus myöhempää varten. Nykypäivän oppilaat eivät tämän tyyppistä teknologiaa pelkää. Matkapuhelinten käyttö on heille täysin luonnollista. Tämän laitteen paras puoli kuitenkin on, että oppilas ei pysty itse kontrolloimaan, milloin hän sitä käyttää. On aina opettajan päätettävissä, milloin oppilaat laitetta käyttävät. Pystytkö liikuttamaan näitä sivulla? Haluatko käyttää sauvaa? Active One-sauvan avulla oppilaat pääsevät kosketukseen kauempaakin. Hyvä! Active-ohjelmistoja on saatavilla minkä tahansa interaktiivisen liitutaulun kanssa käytettäväksi, ja niiden avulla yritämmekin saada opettajia huomaamaan, miten tehokkaasti interaktiivista liitutaulua voi hyödyntää. Kysehän ei ole esityksestä, vaan oppilaiden mukaan tempaamisesta.